Joo, mukavaa, että olette päässyt paikan päälle maaliskuun rauhanklubiin ja Sirkku Kivistö on luvannut kertoa meille vähän aiheesta, että miten lapset selviää sodissa ja pakolaisleireillä ja mistä olosuhteista ja perspektiivistä puhutaan ja sitten myöskin siitä, että miten tällä aiheella niin voitaisiin semmoista toiveikkuutta myöskin viestiä siitä, että minkälaisia ratkaisuja yhteisöissä niin kuin sota- ja katastrofitilanteissa kuitenkin löydetään, millä pystytään sitä elämää tavalla tai toisella niin kuin ylläpitämään ja luovimaan niin kuin ratkaisuja hyvin vaikeissa olosuhteissa. Niin myöskin vähän sellaista viestiä. Minua henkilökohtaisesti itse mietityttänyt pidemmän aikaa jo se, että mitä tässä niin kuin enää voisi tehdä tai vielä voisi tehdä. Että etenkin just palestiinalaisten tilanne mietityttää ja monissa muissakin niin kuin tapauksissa, missä niin kuin tilanteet on kestänyt vuosikymmeniä jo ja siellä on oltu niin kuin valtavan hädän ja kärsimyksen olasena, niin se, että mitä esimerkiksi täällä Suomessa ja mitä me täällä Vantaalla voitaisiin vielä tehdä, että onko kaikki tavat vaikuttaa jo käytetty, että pitääkö sitä vaan ikään kuin niitä väyliä jatkaa ja lisätä ja voimistaa, vai että mitä niin kuin uutta toimintatapaa ja aktivismin muotoa voitaisiin kehittää vielä, millä pyrittäisiin omalta osaltamme vaikuttaa siihen, että saataisiin väkivaltaisuuksia loppumaan maailmassa. Mutta tietenkin meidän täytyy tietää siitä tilanteesta, että missä maailman kansat tällä hetkellä elää ja joutuu olemaan, millaisissa olosuhteissa. Mutta ehkä alkuun on hyvä vielä näitä järjestöasioita mainostaa sen puoleen, että Vantaan rauhanpuolustajan vuosikokous on 8.4. maanantaina. Ja se on täällä samassa asukastilassa. Koivukylässä. Ei kun niin on, joo, Koivukylässä. Ei ollutkaan samassa asukastilassa, vaan Koivukylässä. Tarkoitus oli kyllä olla, mutta toisaalta Koivukylä on taas hyvä vaihtelu, kun siellä ei olla ihan viimeksi oltu. Niin siellä, oliko nyt, mikä se nyt oli se tilan nimi? Jäsenet näkee sen sähköpostista, kun se tuli sähköpostiviesti. Neuvottelutila. Joo, sehän on se saman niminen kuin tämä tässä, mutta joo, siellä sitten perinteiset vuosikokousasiat käsittelyssä ja myöskin sitten yleistä keskustelua voidaan käydä järjestön ja maailman tilasta ja asioista, mitä mieleen tulee. Ja sinne kaikki tervetuloa. Mutta haluaisiko Sirkku jatkaa tästä omalla puheenvuorollaan? Käännän kameran sinne päin. Joo, kiitos. Haastava tehtävä oli miettiä sitä, mutta sitten minulla oli semmoinen idea, että kun päivällä oli toinen tilaisuus, jossa oli vähän toiselta näkökulmalta pyydetty asioita esittämään, mutta aika paljon sitten maailman muihin paikkoihin nähden niin kuin keskityttiin vaan niin kuin Israel, Palestiina ja Gaza-asioihin. Niin minä olen nyt koettanut ruveta opettelemaan sitä, että minä niin kuin tunnistasin niitä tarpeita, mitä keskustelu tuo esiin. Että mulla on semmoinen, minua harmittaa se, kun monesti kun tästä palestiinalaisten asiasta on paljon mielipiteitä ja hyvin varmojakin mielipiteitä, niin minä en oikein osaa, niin minä menen heti lukkoon niistä helposti, että nyt mulle jäi kaksi semmoista asiaa, josta kysyttiin, josta minä ajattelin, että täytyypä ruveta setvimään niitä. Ensimmäinen oli semmoinen kysymys, että voiko se olla, että kun Raamatussa ja juutalaisten pyhissä kirjoissa on semmoista tarinaa nimenomaan Gazasta, että
sillä alueella niin kuin on israelilaisten voimamies Simpson, niin se oli semmoinen jättiläinen, joka niin kuin hyökkäsi ja tappoi kaikki gaasalaiset. Ja että näissä pyhissä kirjoissa on myös semmoista tämän tapahtuman lisäksi semmoista, että juutalaiset halveksi ja syrji filistealaisia eli palestiinalaisia. Että tämmöinen, tämä kysyjä sitten jälkeen, minä tunnistan häntä siinä, mutta on pappi, niin hän niin kuin tuntee noita juttuja, että niin kuin se hänen pohdintansa on sille, että onko jollakin tämmöisellä, että me olemme voimakkaita, me olemme oikeutettuja, kuten Simpson, niin semmoista pohjaa niin kuin tälle nykyiselle toimintatavalle. Mutta onko kukaan teistä lukenut Raamatusta semmoista kohtaa? Ei muutenkaan luettu sitä Raamattua. Niin. Minä olen joskus lukenut 30 vuotta kirjakohtaa. Jotenkin niin kuin, miten se nyt on, että ei ole sanonut niin oikein niin kuin tämmöisiin niin kuin luotuihin hahmoihin, niin kuin sillä tavalla, että kukaan ei ole todistunut sellaista Jumalan olemassa oloa. Se on vaan joku keksinyt kirjoihin ja kansiin. Minun mielestä. Niin. Joku toinen voi olla toista. Ja onkin. Ja se muuten on elänyt yli 20 vuotta. Mutta minä saan sitten vihjeenkin, että kuka henkilö voisi tulla kirkon tutkimuskeskuksesta. Voisin ottaa yhteyttä ja pyytää. Että kyllä äskettäin justiinsa oli niin kuin telkkarissa oli sitten tuon Lähi-idän ja Pohjois-Afrikan yksikön päällikkö ja Hannu Juusola sitten professori, Lähi-idän tutkimuksen professori, ja heiltä kysyttiin, että mikä se voi olla, että on tämmöinen tämä asetelma, niin ei ne sanonut tätä asiaa, mutta jotakin muuta sanovat kyllä. Mutta joku tämmöinen uskomusjärjestelmä, joku ihan muinainen, niin ainakin nyt kun joku sanoo näin, niin pitää tutkia tämä asia. Niin. Sellainen ajattaisin, että jos tosiaan näin on, että Raamattua niin ikään kuin käytetään oikeutuksena siihen, että tämä on hallittua, niin se kuulostaa aika kammottavalta. Kyllähän tämä vissiin eri asioita, kuten on tunnettu aika monellakin tavalla kyseistä kirjaa. Lukuja on että kyllä se tietysti hyvin hakemalla monille asioille löytyy niin selityksiä ja perusteluja ja niin päin pois. Mutta että kyllä toi niin oikeutuksen hakeminen sieltä tämmöiselle teolle, se on aika järjestettyä. Eikä tämä kysyjä niin sanonut, että se oikeuttaisi, mutta kysyy, että voiko siinä olla niin sellaista merkitystä. Sitten toinen asia. Tämä on sellainen ajatus, että mä olen innokas Facebookin käyttäjä, niin olen käynyt jopa tämmöisessä ryhmässä, nimisessä ryhmässä kuin Kirkko ja yhteiskunta, missä on aikalaista mukavaa keskustelua nimenomaan enemmän kirkollisten ihmisten kanssa, eikä minunkaan liikuttana, vaikka siellä kävi. Niin, voisit pistää sen kysymyksen sinne. Niin. Hyvinkin saattaa olla jotain mielipiteitä sulla, mistä on kysymys. Sitten toinen kysymys on sellainen, joka aika useasti tulee vastaan, että kun
jos puhuu palestiinalaisten asiasta jonkun vaikka israelimielisen ihmisen kanssa tai juutalaisen kanssa, niin Jumala on tämän luvannut välillä. Niin, mitäs te, jos semmoinen on ihminen, joka sanoo näin, niin minä en oikein osaa juttua jatkaa siitä, mutta pitäisi oikeastaan osata vähän. Minä muistan, että se palestiinalaisen järjestön johtaja Libanonissa, jonka järjestön kanssa ollaan tekemisissä niin kuin kerran jostakin piirustuksesta. Tästä ei yksi juutalainen tykännyt, että Jumala. Että siitä piirustuksesta ei tykännyt ja peruste oli näin, että Jumala on luvannut meille tämän maan. Niin mä Kassem aina sanoi, että Jumala on ihan epäoikeudenmukainen. Mikä menee luvaan. Mutta sanokaapas nyt, kun minä luulen, että se on tärkeää, että me opitaan, kun sanoit, että mitä uutta tulee, niin osattaisiin ottaa niin kuin eri tilanteissa kiinni semmoisista ideoista, jotka on jotenkin epäselviä tai kiinnostavia tai vaikka tyhmän olosia, mutta minäkin olen nyt niin pitkään Palestiina aktiivina toiminut, niin vähän tästä alkukysymystä, että mitä sitä enää voisi tehdä, että mitä uutta toimintaa voisi kehittää, että niin kuin uudenlaista puhetapaa ja uudenlaista toimintatapaa, niin mitä teille on esittäneet ihmiset Israel-Palestiina, tai sanotaan palestiinalaisten asioista, joka voisi antaa meille tämmöistä niin kuin tutkimisen virittä? Tai mitä kysymyksiä itsellä nousee? Joo, mitä Jumala on luvannut, niin siihen nyt voisi aina heti sen verran huomauttaa, että tämä afrikkalaisen perinteen mukaan Jumalia on ääretön määrä plus yksi. Eli niitä on niin paljon, että ei ole yhtään Jumalaa kukaan vedä. Jokaisella kansalla ja kulttuurilla on aikoinaan ollut omansa. Ja se on ihan matemaattinen tosiasia, että niitä on ääretön määrä. Ja se on historiallinen sattuma, että maailmalla on levinnyt esimerkiksi nämä niin suuret uskonnot, joita nyt on. Kaikki tietää, mitkä niitä on. Ja se on vaan niin kuin sattuma. Ennen kuin kansat oli keskimäärin 300 ihmistä per kansa. Ne ei tällaista ongelmaa ole. Tai oli tietenkin kylään, niin kuin esimerkiksi juuri jossakin, sanotaan siinä Palestiinan alueella, nykyisen Palestiinan alueella, niin onhan siellä ihan Raamatun kertomustenkin mukaan käyty valtava määrä erilaisia eri kansojen välisiä sotia. Ja sen, mitkä historiaa tuntee, niin siis siellähän on asunut hyvin monia eri kansoja. Rinnakkain sovussa, välillä riidoissa, välillä on tuhottu kokonaisia kaupunkeja ja näin. Ja ei kukaan ihminen maailmassa voi mennä sanomaan, että Jumala hänelle yhtään pitää luvata. Tuopa onkin hyvä ajatus. Joo, niin, että kun äskettäin oli Hesarissa että joku, joka on tutkinut Trumpin menestystä, niin hän sanoi, että se on niin kuin kuunnellut, mitä ihmiset puhuu ja sitten siihen keksinyt sanan. Niin tähän voisi, että ei Jumala voi yhdellekään ihmiselle luvata. Mitenkin sä sanoitkaan? Niin, että se olisi niin kuin semmoinen, niin että kun se, joka on tutkinut niin kuin Trumpin sitä kommunikaatiotapaa ja että kuinka niin kuin, demokraatit ei pärjää, että kun ne ei kuuntele porukoiden puheita ja siitä muodosta niitä lauseita, niin ne puhuu semmoista kieltä, jossa se yleisö nukahtaa. Trumpin kohdalla ei nukahtaa.
Niin. Mutta otapas nyt, sanon vielä, että kukaan ei voi sanoa, että Jumala on hänelle luvannut yhtään mitään. Näin on mä sanon. Niin, no, minä jo unohdin, mitä sen sanoin. Ja sitten kun vielä ajatellaan, että meillä on niin sanottu historia, joka perustuu kirjoitettuun tietoon. Mutta sitä ennen oli jo olemassa ihmisiä kymmeniä tuhansia vuosia. Ja että ne perinteet ja kaikenlaiset elämäntavat, niin ne on sieltä hyvin kaukaa tulleet. Ja jokainen sisältää jonkinlaista. En nyt muista sen kirjan nimeä. Oksaako joku, että mistä tämä tieto oli, minkä mä äsken sanoin, että Afrikassa oli 50 eri kulttuuria, joilla jokaisella oli erilainen tapa suhtautua tähän jumaluuteen. Ja yksi niistä oli vain tämä, joka sanoi, että Jumalia on ääretön määrä. Yksi niistä kulttuureista. Niin. Että ei sano, että me olemme ainoa, vaan niitä on ääretön määrä. Niin. No näin minä sen muistan. Selvä. Se on aika tuore kirja, joka mainostettiin jossain, ja mä siitä. Eli siis Afrikastahan se on tullut koko ihmiskunta, ja se on sieltä alun perin levinnyt tänne ei ihan ensimmäiseksi siihen kohtaan, missä nyt on tämä Palestiina. Siinä on niin ensimmäistä Afrikasta tullut, ja koska ne tulivat sinne. No, sitä on arvioitu, että siitä on yli 22 000 vuotta, että siitä lähtien siinä on asuttu siinä alueella. Mutta tuo on justissa se pointti, että näitä kun selittää, niin yleisö nukahtaa, mutta kun sanoo, että ei Jumala ole kenellekään luvannut yhtään mitään, niin se on täräyttää juuri. Mun mielestä mä oon ymmärtänyt niin, että sieltä Jumalalta aina toivotaan jotakin. Ilman, että hän on lupaa. Sitten rukouksessahan toivotaan. Pyydetään varmaan. Joo, no ehkä tuohon jatkona, mitä Ossi mainitsi, että sitten tietenkin sitä kannattaa niin kunkin miettiä oman Jumalansa kohdalla, että vähän niin kuin tutkiskella sitä sanomaa, mikä hänellä sitten on, että toivooko Jumala sitten tällaista tilannetta, mikä nyt maailmassa on eri kolkissa, ja esimerkiksi nyt sitten mikä palestiinalaisiin kohdistuu, että kun on kuitenkin ymmärtänyt, että vähän uskonnoista riippumatta, niin Jumalat kuitenkin koetaan niin kuin sellaisina rauhaa rakastavina, että se on se pyrkimys. Niin pyritäänkö tässä nyt todella siis siihen rauhaan? Onko tämä se keino? Eikö ole mitään muuta vaihtoehtoa ja muuta tapaa toimia? Että onko tämä kärsimys ja hätä, mitä nyt on luotu, niin onko se mitä sitten Jumala oikeasti haluaa? Että sitä ehkä semmoista niin kuin tutkiskelua siihen ihan niin kuin alkuperäiseen viestiin kannattaa niin kuin miettiä, mutta se siinä onkin, että mikä se alkuperäinen, tai miten se alkuperäinen viesti sitten nähdään, koska sitähän niin kuin kaikenlaiset suuntaukset sitten tuo niin kuin omaa lisäänsä niin kuin niihin viesteihin, mitä jossain sitten niin kuin alkuperäisteoksissa esimerkiksi sitten kerrotaan, niin sitä katsotaan sitten eri tavoilla, mutta ehkä sitten niin kuin tavan ihmisen kannalta, eikä niinkään minkään instituution kannalta niistä niin kuin viestiä, että miten sitä rauhaa saadaan aikaiseksi, niin ehkä sitä kannattaisi sitten jotenkin miettiä ja pohtia, miten sitä vaalittaisiin parhaalla mahdollisella tavalla, eikä väkivaltaisesti tai voimalla. Ja sitten kun Sirkku kysyi, että minkälaisia kysymyksiä tai väitteitä ihmiset esittää, niin silloin kun mä tein sen kuntalaisaloitteen Vantaalla siitä, että mitä siinä nyt vaadittiinkaan, esimerkiksi sitä, että Vantaan kaupunki ottaa niin tähän tilanteeseen kantaa, mikä Gazassa on, ja tuomitsee, että vaatii tulitaukoa vähintäänkin ja YK:n päätöksien kunnioittamista.
ja sitten ihan siis tukee avustuksilla Gazan siviilejä. Ja perustelin sitä esimerkiksi sillä tavalla, miten Vantaan kaupunki lähetti lahjoituksia Ukrainaan vuonna 2022. Että se olisi niin kuin, se ei ole mitenkään epätavallista, että kaupungit tekisivät tällaista toimintaa. Niin jaoin sen sitten Puskaradioon ja muutamiin muihin Facebook-ryhmiin, niin siellä silloin syksyllä tai loppuvuodesta niin yleisimmät kommentit liittyivät siihen Hamasiin, että Hamashan tämän aloitti. Ja kyllä siinä sitten vähän ihmistä riippuen, että kun siihen heille sitten faktatietoa niin laittoi pöytään, että minkälainen niin kuin historiallinen tausta ja konteksti siinä on, että mikään tapahtumien kulku ei todellakaan alkanut viime vuoden lokakuussa. Että se on ihan niin kuin täysin virheellistä väittää, että mikään niin kuin ei tule sellaisia väitteitä. Niin osa sitten jätti sen sikseen, mutta kyllä siellä sitten osa jatkoi edelleen sitä väärän tiedon levittämistä. Ja minun tuli mieleen, kun mainittiin tuon Trumpin, että sitäkin on kyllä vähän tutkittu ja on ihan käytännössä havaittukin, että eihän esimerkiksi Trumpin kannattajien ei niin tilastotiedot tehoa. Että vaikka kuinka niin kuin sitä tiedettä ja faktaa ja tilastoja toisi esiin, niin ei ne auta. Että siinä niin kuin just esimerkiksi Yhdysvaltojen vaaleissa ja monien muidenkin maiden vaaleissa, Suomessakin enenevässä määrin koko ajan valitettavasti, niin pelataan niillä tunteilla ja niillä, niin kuin millä tavalla sä retoriikassa tuot ne asiat esiin. Ei siinä ole niin kuin mitään merkitystä millään tosiasioilla tai sillä, että kuka niin kuin pyrkii parhaimpaan lopputulokseen, vaan sillä, että miten sen asian osaa niin kuin sanottaa. Ja näin, ja sehän niin kuin on haaste siis etenkin sellaisille voimille, jotka sitten luottaa siihen tieteeseen, ja tietenkin siihen pitää luottaa, mutta että miten sitä omaa niin kuin toimintaa muovaa sitten niin kuin vallitseviin haasteisiin, niin että joku kuuntelee sitä viestiä, niin se on niin kuin iso kysymys kyllä. Siis lähinnähän siinä on se, että jos joku taho valehtelee minkä kerkiää, niin ei mikään faktantarkistus pysy mukana siinä. Että se Trumpilta tuli silloin, sitä oli jotain tutkimustakin, että kuinka monta kertaa se valehteli presidenttikautensa aikana. Niin, että jos sitä yrittää koko ajan kumota sitä uutta, mitä tulee, niin sillä ei ole mitään väliä, koska sitä tulee vaan. Ja sitten se kaikki energia menee siihen, että sitten seurataan sen sanomisia, eikä niin kuin mietitä sitä, että mitä niin kuin vastavoimaa siellä muuten voitaisiin saada. Yksi juttu tuli vielä mieleen. Joku iloinen tapahtuma sattuu, niin se on Jumalan tahto. Sitten taas toisaalta, joskus asiat on mennä niin päin mäntyä, kun ne vaan voi mennä, niin taas se on Jumalan tahto. Että siinä on vähän semmoinen oikukas se tahtotila, että tapahtuu mitä hyvänsä, niin siihen aina vedotaan, että se on näin. Että kyllä se varmaan aina, että ei sitä varmaan sitä vastausta tähän Palestiinan tilanteeseen sieltä Raamatista löydy, vaan kun sitten löytää jollakin muulla tavalla. Joo, täällä on Toni kommentoinut Zoomissa, että useissa uskonnoissa korostetaan oman kansan kautta uskonnon erinomaisuutta muihin verrattuna. Ja tämä näkyy edelleen esimerkiksi siinä, että omalla uskonnolla kautta kansalla on ylempi oikeus. Näin oli kirjoitettu. Kyllähän se sanotaan, ei sanota 10 käskyä. Muistatteko, miten ne menee? Siellä oli joku älä tapaa ja älä varaisi. Ne on hyviä, mutta mistä ne alkaa se homma? Ei Oliko siinä jotain ylemmän kunnioittamista? Siinä oli juuri se, että ei suinkaan väitetä siinä Raamatussa, että näissä käskyissä, että Jumalia olisi vain yksi. Muistaako kukaan, miten se ensimmäinen käsky meni? Älä pidä muita jumalia. Minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia. Siis siinä nimenomaan todetaan, että niitä jumalia on kaikilla muilla. Niin kuin se ei vaan kielletään pitämättä niitä muita. Tämä on meidän Jumala. Toni tähän jatkoa, että Jumalan oikeus pätee vain niiden keskuudessa, jotka tähän Jumalaan uskoo, eli ei voi sitoa muita siihen. Omalla kansalla. Mutta voidaanko me pitää yllä, että se olisi yksi semmoinen vähän tämmöistä niin kuin aivoriihtä, että minkälaisten kysymysten kanssa nyt niin kuin ihmisten mieli liikkuu ja oma mieli liikkuu ja tunnistaisi niitä kysymyksiä
Ja sitten olisi se kyllä hieno, kun aina kun joku sanoo semmoista, josta minä en tykkää, niin minä osaisin jatkaa siitä. Aina suusta. Niin, että sä sanoit, että älä valehtele niin paljon. Se koskee ainoastaan omaa kansaa. Ei se koske muuta. Muita saattaa vasta kuulla. Mä oon kyllä joskus myös huomannut, että jos ihmiset sanoo jotain hyvin niin kuin vakaasti ja varmana, mikä kuulostaa omasta mielestä oudolta, niin jos niitä kysyy, että mistä ne on tämän tiedon saanut, niin ne saattaa mennä siitä, ei välttämättä niin varsinaisesti vaikeiksi, ne saattaa hämmentyä siitä. Niin. Ja sitten niille on niin tullut mieleenkään, että ne pitäisi jotenkin pystyä perustelemaan se tai niin kertoa mitään taustaa sille asialle. Niin sekin voi joskus ehkä, jos ei halua varsinaisesti sanoa mitään vastaan, jos ei itse tiedä sen paremmin. Niin. Mutta voidaanko jatkaa nyt sitten? Ja Irin avaus, että mitä enää voisi tehdä. Niin minä ajattelin, että herran jestas, me ei osata arvostaa sitä, mitä me tehdään. Ehkä täsmennyksenä voi sanoa, että sehän tuli ehkä vähän siitä, kun mä uskon, että varmaan aika moni voi niin jakaa sen tuntemuksen, että esimerkiksi just Palestiinan tilanteesta niin tuntuu, että on niin kaikki sanottu, mitä voi niin sanoa. Ja tietenkin monet aktivistit on osoittanut sen, ja historiassakin on osoitettu, että sitä ydinviestiä pitää vaan toistaa ja toistaa. Että kyllä se niin kuin, kyllä sillä vaikutusta on. Mutta sitten mä ymmärrän, että se aiheuttaa turhautumista monissa, että kun jotenkin tuntuu, että ei pysty niin kuin vaikuttaa niin paljon kuin mitä haluaisi vaikuttaa. Niin ehkä just sen takia semmoista vertaistukea ja keskustelua tarvitaankin, että sitten myöskin osataan ymmärtää ja arvostaa sitä, mitä on jo tehty ja mikä vaikutus sillä on. Että onhan se ihan selvää, että jos näitä isoja mielenosoituksia liikkeitä Suomessa ei olisi nyt ollut viime syksystä lähtien, niin Suomessa ei puhuttaisi niin kuin näinkään paljon Palestiinan tilanteesta kuin mitä nyt puhutaan. Ja nyt on niin kuin, hyvin monille on tullut vesimelo nyt tutuksi symbolina ja välillä mediaankin kyllä niin kuin aktivistit pääsee ja mielenosoitukset pääsee ja ylipäätään niin kuin semmoinen kilpakuva, mikä Israelilla on pitkään ollut, niin se on nyt alkanut niin kuin rakoilemaan sille ihan isoissa medioissakin pikkuhiljaa, että se on ihan niin kuin suoraa vaikutusta tällä, mitä solidaarisuusliikkeet ja mielenosoitukset on ympäri maailmaa nyt tehnyt. Ja se, että saatiin Yhdysvallat painostettua äänestämään sentään tyhjää YK:n turvallisuusneuvostossa eikä käyttämään veto-oikeutta päätöslauselmassa. Siinä se Yhdysvaltain tai Israelin edustaja siellä USAssa niin sanoi, että sen takia me ei äänestetä vastaan, kun ei tämä konklaavi tuomitse Hamasia. Niin kuin aina tämmöisiä. Joka tapauksessa tämä turvallisuusneuvoston päätös, niin kyllä se niin antaa tavallaan uusia mahdollisuuksia niin painostaa Israelia. Ja mun mielestä nyt Israelin painostamista kyllä tarvitaan, että tässä tilanteessa päästään eteenpäin. Ja sitten tietysti tätä kautta voidaan niin miettiä, että millä tavalla voitaisiin myöskin Suomen valtiota painostaa tämän päätöksen kanssa, koska Suomen virallinen politiikka on ollut kyllä vähän sellaista Israelin myötäilmää. Että tässä tavallaan niin aukeaa sellainen uusi tilanne, että nyt täytyy niin ottaa toisenlainen kanta tähän asiaan. Joo. No voidaanko katsoa nyt, mitä minä valmistelin tähän kertaan ja katsoa, että tuleeko siitä niin kuin meille kysymyksiä tai jotakin ideoita. Mennään eteenpäin. Tämä luku 54 on semmoinen luku, joka kun minä olen saanut niin kun, Libanonista tämän Beit Atfal As-Sumud-järjestön 3 työntekijää on kerännyt lapsilta ja nuorilta
kertomuksia, kirjoittanut ne ylös, sitten siellä on ne käännetty englanniksi. Niin tuosta, että mitä ajatuksia lapsilla on niin kuin Gazan-asiasta ja mitä tuntemuksia. Ja sitten osa lapsista on piirtänytkin. Niin sitten minä vähän ryhmittelin niitä, että mitä ne sanoo tästä, että miten lapset toimivat niin kamalassa tilanteessa kuin missä he elävät. Eli se niin kuin Libanonissa olevien palestiinalaislasten kertomuksista tulee semmoinen tuntu, että ne on aivan kuin itse siellä Gazassa, että se myötäkärsimys on tai myötä mukana oleminen on niin vahvaa siellä. Ne puhuu, no gazalaisista puhutaan, mutta myös meidän ihmiset, se on se sanonta. Niin niistä kertomuksista tulee esille, että lapset rukoilivat Jumalalta apua gazalaisille ja Palestiinan kansalle. Nuo 54 ei ole niitä kertomusten lukuja, se on semmoinen niin kuin tämmöinen tekemisen lause sieltä. Ja sitten, että lapsetkin siellä osallistuvat mielenosoituksiin, solidaarisuus- ja aktivistien tapahtumiin, pitävät yhteyksiä toinen toisiinsa, mummin luokse mennään, etsitään turvaa ja he kertovat haluavansa palata Palestiinaan. Sitten he pohtivat sodan syitä, kertovat toiveistaan. Lapset kertomuksissaan ilmaisivat pelon ja toivottomuuden ajatuksia, odottelevat seuraavat tilannetta televisiosta. Tuommoinen ryhmittely tuli mieleen. Ja katsotaanpa sitten seuraavaa, että tässä on sitten poimintoja niistä joitakin. Minä otsikoin se, että tuntisin tehneeni edes jotain, että niillä lapsillakin on tämmöinen, että minun pitäisi tehdä, minun täytyisi voida tehdä jotakin nyt tässä asiassa. Niin 8-vuotias tyttö sanoi, että haluan lähettää vaatteitani ja rahaa Gazaan, ja siinä on kuva sitten, kuinka hän kerää vaatteita saa lähetettäväksi. Ja sitten yksi poika, joka on siellä Beit-Halossa Mood-järjestön musiikkiryhmässä, niin sanoi, että minä soitan viulullani viestin Gazan lapsille. Sitten 8-vuotias tyttö sanoi, minä lähetän leluni, en halua syntymäpäivälahjoja. Ja sitten tämä, kun minä kauhistuin vähän kyllä, että en halua syödä, en juoda, haluan kuolla kuin he. 10-vuotias tyttö sanoi. Että toivottavasti niin kun vanhemmat on tajulla, tytöllä on tämmöinen ajatus, ja vaikka sitten sinne perheneuvolaan ottaisivat yhteyttä, että tuo ei ole hyvä juttu tuolle tytölle. Sitten yksi poika sanoi, että minä lähetän tekstiviestiä kaverille Haifaan. Ja yksi niin kuin nuorisoikäinen, kaikissa ei ollut niin tarkasti sitä ikää sanoa. Tuntuu, kuin pettäisi Palestiinan ihmiset, jos minä käyn ulkona ja järjestän viihdykettä. Että niin semmoinen niin kuin rajoittamalla sitä omaa mahdollisuuksia, avaruutta, mikä on kuitenkin heillä, niin olisi sitten sillä tavalla tekisi edes jotakin. Ja sitten yksi 8-vuotias sanoi, että en halua opiskella, haluan epäonnistua, että tuntisin tehneeni edes jotain. Ja tämän tytön kertomuksessa tulee esiin, että äiti otti ja opettaja otti yhteyttä äitiin tämän mielialan takia. Ja sitten, että kun minä katsoin niitä, että kun se rukoilu on siellä niin vahvasti esillä, niin ja silleen, että ei tässä muu auta kuin rukoilla. Että our Lord, että muuta turvaa ei ole. Ja sitten katsoin, että mikä on se rukousten sisältö, niin se on se, että auttaisi, että hän auttaisi vastarinnan voittoon. Hän lähettäisi enkelin taistelemaan vastarinnan avuksi. Hän vahvistaisi Gazan ihmisiä. Hän auttaisi voittamaan sionismin. Näissä ei puhuta muutamia kertoja, niin kuin sanotaan, kirjoitetaan tai on kirjoituksessa niin kuin Israel, vaan se on aina sionisti tai sionistivalta. Käyttää sitä. Ja sitten minä ajattelin, että tämän tytön rukousvastaus, kun se oli, kun tuli uutinen, että nyt on pudotettu Gazaan elintarvikkeita. Tämä on
yksi 10-vuotias sitten, että jos Jumala pudottaisi kansalaisia lääkkeitä, ruokaa, vaatteita, leipää. Niin, mutta että hän sanoi nyt, että niin kuin rukoilee, mutta se on nyt tämä, mikä se äsken oli, että se rukous on niin kuin se toive ja halu, ja niin kuin, että he ilmaisee niin kuin tämmöisten asioiden tapahtumista. Niin se on niin kuin se juoni tuossa. Ja katsotaanpas sitten. No sitten kun siinä tämän päivän otsikossa oli, että mitenkä auttaa tai selvitään niin kuin leireissä, niin minun tuli kyllä semmoinen siihen kysymykseen vastauksena, että ei mitenkään. Että sitten minä otin tämän kuvan siihen, että koska siellä on niin paljon sitä epätoivoa, että kun pääsisi pois täältä, lähtisi jonnekin. Ja sitten on yksi niistä kummilapsista, joka 15-vuotiaana poikana lähti veneellä Välimerelle ja upposi ja kuoli muiden kanssa siinä veneessä. Että sen takia näitäkin piirustuksia aika useasti on näiden lasten piirustuksissa. Ja tuohon minä otin ne, niin kuin mitä UNRWA ja Beirutin amerikkalainen yliopisto on, niin kuin, ne on tehnyt semmoisen selvityksen palestiinalaisten psykososiaalisista oloista Libanonissa, niin sitten siinä käytetään semmoista köyhyyden ja äärimmäisen köyhyyden määrää, että silloin kun yhdellä henkilöllä on kuukaudessa käytettävissä 70 €, niin hän on äärimmäisen köyhä. Jos hänellä on käytettävissä kuukaudessa 196 tai 197 €, niin hän on köyhä. Ja näitä köyhiä siellä niin kuin piisaa. Että miten autetaan, sitten tämän illan teema on, että miten autetaan kun selviytymään leireissä, niin se on kyllä tuo koulutus, että siinä samassa selvityksessä, jossa on käytetty tätä mittaria niin kuin köyhyyden ja äärimmäisen köyhyyden lukuina, niin siinä sanotaan, että kaikesta huolimatta, vaikka se tuntuu niin vähän niin kuin minusta uskomattomalta, niin jos on koulutusta, niin se kyllä on jonkunnäköinen, tai se osoittautuu niin kuin noin tilastojen valossa suuressa kuvassa, niin pienentää sitä köyhyyden ja äärimmäisen köyhyyden riskiä. Sitten tässä yhteydessä tulee mieleen, että minä seuraan sitä Gazan asiasta, sitä OCHA, sitä YK-järjestöä, se niin se antaa ihan päivittäin, OCHA antaa niin kuin raportit, mitä tapahtuu Palestiinassa ja Israelissa. Niin kyllä se aika kamala on nyt, niin kuin, tämä ei kerro nyt niin kuin Libanonin palestiinalaisten koulutuksesta, mutta toissapäivän raportissa, että tähän on sellainen tilannekuva niin kuin gazalaisten lasten koulutuksesta, että 625 000 lasta, oppilasta ei ole tällä hetkellä, ei pääse mihinkään koulutuksen piiriin, on ilman koulutusta. Ja sitten 5500 koululaista on surmattu ja 261 opettajaa on surmattu. Killed. Ja sitten, että 80% UNRWAn ja public schools, niin kuin muut kouluista, niin ne on vaurioitunut. Eli 396 koulua
495 on niin mäsän. Ja vastaavanlaisesti niin eri niin ruokaturvasta ja muuten, että ne niin kertoo, mikä on tilanne niin päivittäin. Tietoa, kuka se sanoi, että tietoa kyllä on, mutta että miten sitä käytetään. Mutta kyllä tämä Otsa kyllä sanoo, että se aina sanoo, kun se jonkun luvun esittää, että mikä on se lähde, niin sitten esimerkiksi, että toissapäivänä niin palestiinalaisten surmansa saaneiden lukumäärä oli 32 333 henkilöä ja sitten 7 000, jotka on niin kuin, joita ei ole löydetty, niin sitten se, tässä sanotaan, että ne perustuu niin kuin Gazan terveydenhuollon järjestelmän antamiin tietoihin, mutta siitä sitten taas jotenkin ne on arvioinut kyllä YK:ssa, että ne on suurin piirtein luotettavia paikkansa pitäviä, että ei mitään tuulestuttemakielkoja. Ja että näistä reilusta 32 000, niin 9 000 on naisia ja 13 000 lapsia. Ja sitten niin kuin loukkaantumisista, sitten kanssa tämä Otsa kertoo näissä päivittäisissä raporteissa, niin sitten toissapäivänä loukkaantuneiden määrä oli 74 694. Ja sitten niin kuin Israelin, se raportoi myös niin kuin samoista muuttujista niin kuin Israelin kohdalta, niin, että israelilaisia on kuollut 1200 ja loukkaantunut 5400, ja tämä koskee sitä, minä käytän nyt sanaa tästä Al-Aqsan tulva, mitä palestiinalaiset itse käyttää. Ei Gazan sota. Se sotakin on semmoinen niin kuin vähän väärä sana tässä, koska miehittäjä runnoo miehitettyjä, niin se ei ole oikein niin kuin sota. Vaan niin kuin näissä YK-papereissa se on useasti, niin kuin Otsallakin se on hostilities, vihollisuudet. Semmoista sanaa. Niin sitten niin kuin Gazassa israelilaisia on kuollut 251 ja loukkaantunut 1500. Niin tämä, ja sitten, että 134 on panttivankeina Gazassa, niin nämä on, että minä käsittäisin, että nämä 251 on sotilaita, kun ne siellä nyt sitten on sitä tehtävänsä tekemässä. Niin, että tuo taistelu köyhyyttä vastaan, niin siinä nyt tämä Vantaan rauhanpuolustajien kuntoutuskummiryhmä tekee merkittävää työtä niin kuin tässä taistelussa. On tukemassa niin kuin erityislasten koulutusta. Ja sitten se ensimmäinen pitkäaikainen tuettava tyttö niin käy keittiöapulaisen koulutuksen. Ja sitten se on kysymys se, että millä tavalla sitten hän saa työtä. Ja sitten toinen nuorempi poika niin on nyt sitten vielä se, että mikä hänen niin kuin toimeentulonsa tai mahdollisuus itsenäiseen elämään tulee olemaan, niin vielä selvää. Mutta että se köyhyyden vastainen taistelu on kyllä tämä koulutuksen tukemista. No niin, mutta se ensireaktio tähän niin kuin meille asetettu otsikko, että miten lapset selviävät sodassa ja leireissä, niin minun on aika lailla vaikuttanut sen nuoren pojan hukkuminen ja sen jälkeinen kommunikointi äidin kanssa, niin minä huomaan, että minulla on semmoinen, että miten ne selviää leireissä, että ensimmäinen, että ei mitenkään. Mutta sitten kun tarkemmin käy läpi, niin se on väärä asenne. Mutta ei, tai sanotaanko, että ei se mikään väärä, kyllä minunkin ensireaktio saa olla minkälaisia tahansa. Sitten pitää vaan ruveta pohtimaan, että mitä se tarkemmin ottaa on. Mutta näin. No sitten katsotaanpas.
tässä mä halusin kerrota teille nyt vielä vähän sitä Libanonin karttaa, että se on pieni kokoinen maa, niin kuin pikkuosa Suomesta, jos tuo olisi niin kuin Etelä-Suomen toisin niin kuin Vaakasuorassa. Ja sitten suomalaisilla on Arabikansojen ystävyysseuralla on ollut niin kuin jo 1970-luvulta lähtien yhteistyötä tämän palestiinalaisen järjestön kanssa. Ja 80-luvun alussa on sitten aloitettu tuo kummitoiminta. Ja siinä sitten on ollut kyllä Marjatta Stenius Kaukonen vissiin on ollut silloin semmoinen niin kuin aloittava henkilö, että ensimmäinen kummilapsihan on ollut tämän eduskunnan Palestiinan ystävyysryhmän kummilapsi. Mutta nykyisin se on näin politiikka, että kun minä vähän tämmöistä olen tyrkyttänyt tälle nykyiselle ystävyysryhmän sihteerille, niin hän on minua opettanut hyvin hyvä henkilö, että mutta hän on opettanut, että se on vähän niin kuin, että ei ystävyysryhmä ole semmoista, että kansalaisjärjestöt sinne niin kuin kerää asioita toimittamaan. Että ystävyysryhmät on niin kuin valtioiden välisten suhteiden ystävyysryhmiä, että ei se ole semmoinen kansalaisjärjestön toiminta-areena, mitä siellä on. Saadaan nyt aina esitellä asioita. Niin, eikö niitä voi vähän niin kuin muovata niitä toimintoja vähän siellä ystävyysryhmissä. Ja ehkä jonkinlainen niin kuin oma autonomia myös voisi olla hyvä, että pystyy sille päättämään, että miten toimii. Mutta että semmoinen historiakin on ollut, että kyllä ihan kansanedustajat on niin kuin, eli tätä vaikuttamistyötä on tehty. Ja sitten silloin alussa, niin minä luulen, että se on varmaan ehkä Marjatta Stenius Kaukkosen semmoista diplomatiaakin, että Arabikansojen ystävyysseurassa on ollut kokoomuspuheenjohtaja joskus ja sitten oli sosiaalidemokraattien ja sitten keskustan ihmisiä, että on ollut niin kuin useampia puolueita mukana. Ja sitten tällä hetkellä niin 56 kummilasta on 33 päiväkotikummilasta, 22 kummivanhusta. Ja sitten minä laskeksin, että niin kuin näissä mukana on noin 200 henkilöä. Ja sitten psykologian sosiaalinen vastuu, jonka kuntoutuskummitoiminnassa Vantaan rauhanpuolustajat on mukaan, niin PSV kerää rahaa tähän perheneuvolatyöhön näille 5 perheneuvolalle, mutta sitten on, niin kuin, niissä on sitten erityislapsia, jotka tarvitsevat kuntoutuskummeja sen takia, että ne erityislasten koulutukset on niin kalliita, että perheet ei pysty niitä, eikä UNRWAn hommahan se olisi, mutta UNRWA on jatkuvasti alirahoitettu, niin se vaikka sielläkin on niin kuin ovat kehuneet Beit Atfal-suuden ihmiset, että niin kuin se UNRWAn vammaisyksikön vastuuhenkilö on tosi hyvä ja se kyllä koittaa kääntää kivet kaikki, että saisi niin kuin ainakin osittain korvatuksi noita niin kuin erityislasten koulutuksia. Ja viime vuonna niin muutama lapsi sitten siirtyi niin kuin niin kuin vapaaehtoisen kummituen piiristä niin kuin UNRWAn rahoituksen piiriin. Ja sitten että tässä, niin kuin minä laskisin, tässä kuntoutuskummitoiminnassa on niin kuin noin 140 henkilöä ja 5-6 yhdistystä. Niissä on Psykologien liiton tämmöisiä paikallisia yhdistyksiä, mutta sitten Vasemmistoliitolla on niin kuin 3 yhdistyksiä. Niin, että tämmöistä. Mitä sanotte tämmöisestä? No mä en sano siihen mitään, mä kysyisin sulta, nyt kun hallitushan leikkasi näitä ystävyysseurojen avustuksia, niin tiedätkö millä tavalla kohdeltiin Arabikansojen ystävyysseuraavassa rahoituksessa? Ei se ole saanut mitään, kun ei se... Ei se ole aikaisemminkaan saanut niin, mitään. Ei. Jaa, just sitten niin. Kohdeltiin ihan samanlaista kuin ennenkin.
Tai sinä katsoit sen. No, se on hyvä kyllä. Minun pitää nyt Taina Dalpeen on nyt puheenjohtaja, minä sanon, että on tuttu. Joo, tähän voisin kommentoida, että paitsi että sehän on aika paljon julkisuudessa, että Suomi-Venäjä-seuralta vietiin se rahoitus pois, mutta nythän on myös Suomi-Kuuba-seuralta esimerkiksi viety rahoitus. Ja näitä leikkauksia on perustettu sillä tavalla, että halutaan keskittää sitä rahoitusta ja avustuksia niin kuin näille Suomen lähimaiden ystävyysseuroille, mutta sitten se kuitenkin niin kuin tuetaan esimerkiksi Yhdysvaltojen ystävyysseuraa. se ei ehkä niin kuin lähimaihin mene, ainakaan maantieteellisesti, eikä sitten muulla tavalla valitettavasti. No, erityistä painoa pannaan Ukraina. Ukraina se on. Oli kommentti tullut. Joo. Aha, joo. Toni joutui poistumaan. Joo, ei ollut sen. Ne sanoo arabiaksi aina kun joku poistuu, että sitten on yksi semmoinen ilmaisu, semmoinen, jos minä sanoisin patirku, jos minä nyt haluaisin tästä poistua, niin sitten te oli sitten hyvin otettuja tästä ilmaisusta, koska se on, että minä nyt tässä esitän asiaa ja vähän niin kuin pyydän ymmärtämystänne sille, että minä poistun. Heillä on niin kauno ilmaisuja. Meillä niitä anteeksi. Niin. Mutta tuo on nyt kyllä, kun minä ajattelen, että siihen, niin kuin Ilona Junka, edellinen puheenjohtaja, sanoi, että emme viittitä maksaa sitä 50 joka vuosi, kun ei kerta mitään saada. Eli itse lopetettiin kyllä se Akrisissä se jäsenyys. En tiedä, eikö se tullut tehdyksi se lopettaminen, mutta ainakin niin semmoinen puheenjohtaja, että ei viitti maksaa pienistä. Se maksaa se 50 se hakeminen vai mikä? Vuosittainen jäsenmaksu. Vuosittain pitäisi maksaa ystävyysseuralle 50. Ahaa, niin kenelle se maksaa siis? Kaikille. Arabikansan ystävyysseura pitäisi maksaa ystävyysseurojen liitolle. Ystävyysseuran liitolle, niin. okei. Niin. Ja sekin on ehtona sitten, että niin. silloin voi saada jotain tukea jossain. Niin, jos on jäsen ja maksava. Niin voi hakea. Niin voi hakea, niin joo. Selvä. No onko tästä Libanonista nyt, oletteko kartalla tuolla? Onko joku nimi tullut vastaan uutisissa? Tai... Tuossa vähän, kun nuo leirit tuolla etelässä on noin rajalla, niin nythän siellä esimerkiksi tänään tai eilen tuli, että 7 ihmistä on kuollut tuolla Libanonin puolella. Näitä leirit on ihan siellä kanssa siellä Israelin rajalla. Tuolla Bushin-Shemaalissakin niin useasti... Niin, eikö siinä Etelä-Libanonissa ollut sitä laukausta rajan yli Israelin kanssa on. Se on jatkuvalla syötöllä, se on ollut ennenkin, ennen sitä lokakuun 7. päivää, mutta se on ollut semmoista, että me ollaan täällä kyllä, että siinä ei ole tahdottukaan osuuttaa ihmisiin tai vahingontekoon, mutta nyt siinä on pidäke poistunut. Että noissa lasten kirjoituksissa on, tulee se stressi niin kuin tuolla etelän leireistä, että kun he kuulevat sitä Gazan jyskettä sinne asti, niin se tuo vielä sitten niin kuin lähemmäs sitä. Tästä mä halusin nyt teille kertoa, että millä tavalla niin kuin kummilasten tilannetta niin seurataan. Että kummit saa aina vuosiraportin ja minä sitten teen niistä aina semmoisia yhteenvetoja. Ja ajattelin nyt, että näytän teille mitä nyt näistä kun 54 raporttia olisi kuulunut saada, mutta niitä oli 47, joista nyt pystyn katsomaan näitä että niissä oli terveysasiat mainittu. Niin terveys oli hyvä yli puolella, 64%, ja sitten
7 kummilapsella on maininta raportissa niin kuin sen tyyppisistä terveysongelmista kuin astma ja näkökyky ja laihuus tai ylipaino. Ja sitten 10 kummilasta on, jolla on niin kuin toimenpiteitä vaativia ongelmia, että kuulo, silmäleikkaus, autismikirjon häiriön asiat, talassemia. Oletteko kuullut semmoisesta? Se on tuommoinen Välimeren anemia. Että se on semmoinen joku veren joku punasoluvaihe tai joku niin. Niin. Ja se sitten vaikeassa muodossa, sen, niin kuin ihan se lapsi on, niin kuin vaikka olisi niin kuin noin perustaltaan niin kuin ruskea-ihoinen, niin sieltä se kalpeus kuultaa väliin. Ja sitten vaikeimmissa tilanteissa niin täytyy mennä verensiirtoon, niin kuin se hoito tässä talassemiassa. Akne ja psykologiset ongelmat, se kuului yhteen. Jollakin oli niin paha probleema tuosta aknista, että se oli jo psykologinen ongelma. Ja sitten vatsa ja raajat. Ja 2 näistä kummilapsista oli viime vuonna ohjattu perheneuvolaan. No sitten tässä on nyt semmoista, miten mä perustelisin tämän illan. No sanotaan nyt, että minä haluan kertoa teille tämmöisestä, että minä olen käynyt siellä 2017-2019 opintomatkalla Israel-Palestiinassa. Ja tässä on se ryhmä, jonka kanssa minä olen ollut. Ja tuolla ihan oikealla, niin kuin kasvot on kyllä näkyvissäkin, on Linda Ramsdale, henkilö, joka on kotoisin Kanadasta ja on siellä elänyt semmoisessa niin kuin kuplassa, joka on ollut nämä niin kuin kristitty sionismi-kupla. Ja hän on sieltä tullut ulos sitten. Ja en tiedä, ei nyt ole vieläkään tullut kirjaa ulos, hän on halunnut kirjoittaa siitä. Niin hän oli meille järjestänyt, hän on paljon sitten eri paikoissa liikkunut Palestiinassa ja miehitetyillä alueilla. Niin hän oli järjestänyt tämmöisen tapaamisen, joka oli sitten Ramallahissa. Ja sitten nämä henkilöt, jotka on tässä niin kuin selin tänne päin, niin tämä vasemmalla oleva nainen on Salwa Duaives, niin kuin tutkija. Ja sitten tuo kaljupää-mies tuossa hänen vieressään niin on australialainen Gerald Horton, eli lakimies. Eli tämä Military Court Watch on semmoinen niin kuin lakimiesten ryhmä, joka seuraa näitä lasten pidätyksiä ja raportoi niistä. Että minä saan, ne raportoi niin kuukausittain, että minä saan kuukausiraportit. Ja sitten nämä kertoi silleen, että mistä ne lapset aina niin kuin pidätetään, niin se on useasti että ne on aika lähellä sitten näitä siirtokuntia, että ne kivittää niitä siirtokuntalaisten autoja. Ja sitten aina kun semmoinen kivitystapahtuma on, ne juoksee karkuun, mutta poliisit juoksee perässä ja sitten ne ratsaa niitä leirejä, että kuka oli siellä kivittämässä ja kuka toinen oli ja niin kuin sitten panee tunnustamaan niitä. Ja sitten he on niin kuin, heistä muodostuu tämmöinen turvallisuusuhka ja sitten heidät pidätetään. Ja tuo Salva sanoo, että sitten kun jotkut pääsee niin kuin päivien, mutta useasti se on viikkoja, joskus kuukausia, tämä ihan ilman mitään syytettä oleva pidätys sitten, ja se viedään sitten niin kuin Israelin puolelle vankiloihin, joka olisi niin kuin kiellettyäkin. Niin hän sanoi, että sitten kun ne lapset pääsee, niin se on aina semmoinen hieno juhla ja juhlitaan vähän niin kuin sankarina sitä, joka tulee. Ja sitten Salva sanoi, että ensimmäisenä yönä alkaa ne painajaisunet. Joo, katsotaan sitten, kun minä sanoin, että vuodelta
Niin, että nyt no tuo ensimmäinen rivi tuolla, niin kun nyt on tämä, että, ja täällä YK:ssakin, että rauha ja panttivangit pitää vapauttaa. Niin sitten samanaikaisesti minä odottaisin, että niin kuin nämä Israelin ottamat pidätetyt ilman syytettä, ilman oikeudenkäyntiä, että se kanssa, että kun siitä ei puhuta, se on aina vaan nämä, tai useimmiten on nämä niin kuin, israelilaiset Hamasin panttivangit, niin että niitä on niin kuin näitä turvallisuusuhaksi määriteltyjä ihmisiä niin kuin tuhansittain Israelin vankiloissa. Ja nyt tuossa tuo vuoden 2023 lopputilanne oli, että niistä oli niin kuin lapsia 137. Vuosittain lapsia pyörii niissä kuvioissa 500–700. Ja sitten tässä minä vähän sen, kun tämä ei ole kovin, tämä on vähän liian yksityiskohtainen, mutta niin kuin YK edellyttää, se on vuodelta 2013 semmoinen niin kuin ohje, että millä tavalla se lasten pidättäminen pitää tapahtua ja ei saa tapahtua. Niin on esitettävä haaste ennen pidätystä, ei yöllisiä pidätyksiä, on informoitava oikeudesta vaieta kuulusteluissa, ei silmien peittämistä, ei käsien sitomista, ei ruumiillista väkivaltaa, ei sanallista väkivaltaa, ei uhkailua. Oltava mahdollisuus neuvotella lakimiehen kanssa ennen kuulustelua, vanhempien läsnäolo on mahdollistettava kuulustelu omalla kielellä. Ja sitten nuo punaiset on silleen, että miten ne toteutuu nämä. Ja tässä on sen Military Court Watchin niin kuin 200 lapsen aineisto, jossa sitten on käyty läpi ne tutkittu, että mitä tosiasiallisesti. Että haastetta on esitetty 9%. Yölliset pidätykset on yöllä tapahtunut lähes puolet, niistä pidätyksistä on yöllä. Ja kolmannekselle on sanottu, että ei tarvitse puhua kuulustelussa. Ja lähes kaikilta sidotaan silmät ja kädet. Ja väkivaltaa ovat nämä lapset kokeneet yli puolessa kerroista, ja sitten sanallista väkivaltaa on kokeneet uhkailua. Ja lakimiehen kanssa on voinut neuvotella 5% näistä pidätetyistä lapsista ennen kuulustelua. Ja vanhempien läsnäolo on ollut 3%. Ja sitten kuulustelun pitäisi tapahtua omalla kielellä, mutta se on niin kuin 70% hebreaksi. Ja ne asiakirjat, jotka edellyttää allekirjoittavan, niin ne on hebreaksi. Tuommoinen on se tilanne. Niin näidenkin niin kuin vapauttaminen sitten tästä tällä tavalla hoidetusta pidätyksestä, niin toivoisi, että siitä oltaisiin yhtä tuomuksissa ja samalla tavalla niin kuin olisi sitten. Mutta kyllä ne on niin hyviä, kyllä ne israelilaiset, niin kuin ne nyt käyttää hyväksi tätä, tai siis se on paha sana, että kyllä se panttivankina olo ei ole terveellistä israelilaisillakaan. Että mieluummin olot tulee semmoiseksi, että heidän ei tarvitse olla panttivankeina, sehän on se tavoite. Niin siellä on kyllä jonkun verran, minä olen nähnyt niitä dokumentteja, että minkälaisia toimintamahdollisuuksia ne on kuule keksinyt. Meidänkin pitäisi yhtä lailla nyt vähän tätä kekseliäisyyttä kehittää, että ne kyllä osaa niin vedota ja käyttää kaikkia konsteja niin kuin näiden omien sukulaistensa panttivankien tilanteen esille tuomiseksi. Mutta näiden lasten, tämä on Military Court Watch, jonka minä luen, tämä on minun panostani, että minä kerran kuukaudessa luen nämä raportit. Ja sitten jonkun verran on kylläkin jossakin, jos AKYS tai PSV on jotakin kirjoittanut niin kuin viranomaisille, niin minä olen näitä lukuja sijoittanut esiin.
No niin, sitten voidaan katsoa. No niin, tässä on nyt, on huonosti tuo Nadera. Tässä on semmoinen henkilö, jonka olen opintomatkalla tavannut. Hän on professori Nadera Shalhoub-Kevorkian. Tuo ei näy muuta kuin tuo sukunimen toinen Kevorkian. Niin hän on kriminologi, oikeustieteilijä hebrealaisessa yliopistossa Jerusalemissa. Ja hän on kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Unchilding Palestinian Child, että niin kuin tehdä ei lapseksi palestiinalainen lapsi. Niin hän niin kuin, kommentoi tätä tai opponoi tätä, että Israelkin näkyy olevan, minä ihan löysin ja katsoin ne, että kun jokainen maa maailmassa, joka on nyt puheessa väleissä YK:n kanssa, niin sen pitää tehdä niin kuin lapsen oikeuksien raportti vuosittain tai sovittuna aikavälinä. Niin Israelkin on ne tehnyt ja siellä on ihan hyvät oikeudet niin kuin Israelin lapsille. Niin kuin hän sitten, kun minä osaisin sen sanallistaa nyt, että mikä minuun teki niin suuren vaikutuksen hänen työstä, minä ostin sen kirjan, hänen kirjastakin, että siellä niin kuin, että Israelin politiikassa lapsi, se on ei kukaan, semmoinen unchilding, ei niin kuin se lapseuden poistaminen tai se lapsen ihmisyyden poistaminen, niin hän sitten sanoi ja kertoo niistä esimerkkeistä, että miten se silloin on niin kuin helppo lapsia kohdella huonosti, kun ei ole ketään. Ne on tämmöistä oikeudetonta massaa. Mutta senkin takia minä otin sen nyt tähän, että tämä Nadera Shalhoub-Kevorkian on viime lokakuussa sitten tehnyt semmoisen yliopistovetoomuksen Gazan tapahtumien lopettamiseksi. Ja hän on ollut ensimmäinen allekirjoittaja ja nyt häntä ajetaan sieltä hebrealaisesta yliopistosta ulos. Siinä oli jo aikaisemmin, niin kun hän on allekirjoittanut semmoisen vetoomuksen ja nyt tuli uudestaan se. Ja siinä oli ihan, että niin kuin 4 henkilölle yliopistohallinnossa pitäisi semmoinen luonnosteltu kirja lähettää. Ja sitten minä olen tämän lähettänyt nyt yliopistolehteen tämän vetoomuksen ja sitten Sumud-järjestölle ja sitten yhdelle psykologian professorille, jonka minä tunnen, niin Sumud vastasi sitten, että kiitoksia tästä tiedosta ja että heidän aktiivit tutkii sitä. Että tulisi täältäkin niin kuin sitten, niin kuin sen, niin paljon kuin minä pystyn päättelemään nyt sen minun ostaman kirjan ja sitten mitä minä olen netistä lukenut, niin tämä on kyllä kyvykäs professori alalla, mutta on sitten väärä mielipide tietyissä asioissa. Niin, että tämmöistäkin on tehty tässä. Mutta en minä nyt sitä, en ollut ottanut tätä nyt, mutta kyllä päätin, että minä kerron kyllä, että olen tehnyt tämmöisen. Että se, tuo on ihan minun ottama kuva. Ja sitten tässä on nyt tämä oikealla puolella on se Linda Ramstein, joka näitä opintomatkoja järjestää, joka on se entinen kristityn sionismin piirissä kasvanut ja sieltä ulos kasvanut henkilö, joka järjestää näitä niin kuin opintomatkoja sinne. Ja sitten tässä vasemmalla on niin kuin Ramallahissa, siellä on semmoinen yliopisto, kun nyt tuli ajatus katkataan. No niin, mutta se tulee seuraavissa kuvissa. Hän on tuo kansanterveystieteen professori. Ja nämä oli tuttuja keskenään, niin sen takia tuo Linda oli sitten saanut meidän tapaamisen myös tämän professorin kanssa. Pirtsaitin yliopisto, joo, se oli hyvin kuuluisia. No niin, mutta katsotaanpa sitten. Tämä on nyt semmoista
mitä tämä professorin työryhmä on tehnyt, että kun se tutkii erityisesti niin kuin nuorisoikäisten terveysasioita ja mielenterveysasioita, niin sitten niin kuin kaikki terveydenhuollossa toimivat käyttää niin kuin mittareita kanssa siinä terveydenhuoltotyössä, niin kuin Suomessa me täytetään monenlaista blankettia. Niin hän sitten kertoo, että nämä on niin kuin niitä subjektiivisen meiltä, kun kysytään suoraan, että miten sinä voit ja kolottaako jostakin vai eikö kolota tai tuntuuko huonolta vai eikö tunnu. Ja että se on niin kuin sitä subjektiivisen voinnin mittareita on aika paljon. Niin, ja että tässä olisi, että tunnetko olevasi aivan lopussa tai muuta. No sitten hän sanoi, että ne on tärkeitä mittareita ja he käyttää niitä nuorisotutkimuksissaan. Sitten täytyy aina ottaa huomioon se biologinen perusta, mikä meillä kullakin on, ja sen vaikutukset terveyteen, sen yhteydet terveyteen. Ja sitten täytyy ottaa huomioon niin kuin terveyden nämä sosiaaliset tekijät, determinantit, että ne olot, missä ihmiset elää ja syntyy ja kasvaa ja elää ja vanhenee. Ja hän sanoi, että nämä mittarit on sellaisia, jotka sisältyy siihen WHO:n terveyden määritelmään, että täydellinen fyysisen, psyykkisen ja sosiaalisen hyvinvoinnin tila. Mutta sitten, että se ei riitä palestiinalaisten nuorten mielenterveyden ja terveyden tutkimiseen. Ja ne on kehittänyt sitten ihan niin kuin ruohonjuuritason tutkimustyönä tämmöisiä niin kuin poliittiset determinantit, terveyden determinantit. Täällä on sitten, että sodat ja konfliktit ja vallan jakautuminen ja raha ja globaalit markkinat ja maakohtaiset erityisohjelmat ja sisäiset konfliktit ja ryhmäkuntaisuudet, niin hän sitten, se Ramallahin tutkimusryhmä on lisännyt näitä mittareita. Ja yksi semmoinen mittari, joka ne on niin kuin ottanut siitä massasta, vähän niin kuin, että jos me ollaan nyt perustettu tämmöinen idea-ajatushautomo tähän meidän ryhmästä, niin on semmoinen, että heillä on, niin kuin, että nuorilla on, mutta hän sanoo myös, että kaikilla meillä on semmoinen sisäinen haavan todellisuus. Ja se liittyy tämmöiseen niin kuin nöyryyttävään kohtailuun. Ja nyt voidaan panna se seuraavaksi. Ja tosiaan, että niin tuo näkymätön trauma, niin se on se nöyryytyksen trauma, haava niin siitä nöyryytyksestä. Niin sitten siinä mittarissa, mikä heillä on, niin siinä on sitten kysytty, että onko sinua nöyryytetty, oletko nähnyt perheesi jäsentä nöyryytettävän, oletko nähnyt ystävääsi nöyryytettävän, oletko nähnyt jotain vierasta nöyryytettävän. Ja sitten ja osoittautui, että nöyryytystä kokeneilla ja sitä nähneillä oli huomattavasti enemmän terveysongelmia kuin nuorilla, joilla nöyryytyskokemusta ei ollut. Ja kun äsken katsottiin sitä pidätyksen käytäntöä, niin sehän on yhtä nöyryytystä, niin sitten tämä terveydenhuollon tutkija sanoi, että tämäkin täytyy niin kuin tunnistaa sitten, että sitä ei jollakin aspiriinilla sitten tätä vaikeuttaa terveydessä niin kuin hoidetaan. Ja tutkijat määrittelevät nöyryytyksen sisäiseksi kokemukseksi, kun henkilöä kohdellaan epäoikeudenmukaisesti ja alentuvasti. Niin, että niin kuin tämän illan meidän teemaan, niin kuin minä ajattelen, että tuo on semmoista, jonka nyt esitin, niin se on semmoista kuitenkin sitä selviytymisjuttua, että heillä on, niin kuin, että he tutkii ja sitten tutkii niin kuin spesifisti myös niin kuin
nuorison ja palestiinalaisen väestön kannalta. Eli että he tuottaa tietoa sillä tavalla, niistä on sitten maailman muille nöyryytyskeskuksille niin kuin hyötyä. No sitten mä katsoin 7. päivä helmikuuta on ottanut UNICEFin sivulta Facebookissa, että näin. Ja nyt sitten UNICEF sanoo, että lapset Gazassa kärsivät ahdistuneisuudesta, ruokahaluttomuudesta, he eivät saa nukuttua ja joutuvat paniikkiin joka kerta, kun kuulevat pommitusten äänen. Ja nyt lähes kaikki, eli yli 1 miljoona lasta tarvitsee niin mielenterveys- ja psykososiaalista tukea. Ja sitten UNICEF kertoo myös, että mitä se on siellä tehnyt, että se on järjestänyt mielenterveys- ja psykososiaalista tukea yli 40 000 lapselle ja 10 000 hoitajalle tämän konfliktin alusta lähtien. Tämä on nyt tämmöinen pieni katsaus, niin kuin yhtenä päivänä otettu tuolta UNICEFin Facebook-sivulta. Tämä oli sitten kuulkaa se yksi idea, että minulla olisi nyt paperia, että nyt pitäisi Viitten perheneuvolaan lähettää korttiin. Mutta en tiedä, oletteko kovin innostuneet. Sitten minulla on tässä kyllä 5 korttia. 5 korttia, että tämmöisenkin voisi, että ei tarvitsisi itse pyytää, vaan no niin, tehdäänpäs nyt niin, että minä panen nämä kortit tähän, sitten minä sanon jonkun perheneuvolan nimen ja sitten sinne lähetetään tämä kortti henkilökunnalle, että koettakaa jaksaa ja me täällä pidetään teille peukkuja. Niin sitten, no nyt saa Eppa, saat valita kortin, joka lähetetään Beirutin mielenterveystoimistoon, perheneuvolaan. Tämä on unikot. Nämä. Niin, joo. Mä panen tähän nyt FTC Beirut. No niin. No Erkki, saat sitten valita, mikä lähetetään tuonne Saitan perheneuvolaan. Sairaala, voitaisiin laittaa tuollaisen sydämelle sieltä. No niin. No niin. No sitten Juha saat valita, että mikä lähetetään El Bassin perheneuvolaan. Tuolla Tyyroksen kaupungin sisällä on se. Mikä otus tämä on? Kato, tämmöinen on valittu El Bassiin. Tässä ei sanota, mikä tämä on. Kuka se on? Se on joku määrä tai Pitkä no. Nämä lähtee nyt se on ensin. hyvä testaa, mutta tunne näitä. Meillä ei ole nyt suoraa yhteyttä sinne. Akysillähän on suora yhteys Gazan terveyspalveluihin sen Palestinian Medical Relief Societyn kautta, että siellä on ollut sitten Lorena Tarasi yhteyshenkilönä, joka on psykologi, joka oli apulaisjohtaja sitten siellä Gazan se PMRS on se Palestinian Medical Relief Society, Mustafa Parhoutin johtama terveysjärjestö, niin sinne Akys kerää rahaa. Ja sitten nyt viimeis, kun on yritetty olla siihen Lorenaan yhteydessä, niin viimeisin viesti on marraskuulta, jossa hän sanoo, että hengissä ollaan, mutta on täytynyt paeta kotoa ja tämä on ihme, että minä pystyn teille nyt tämän viestin lähettämään. Ja sen jälkeen ei ole sitten mitään kuulunut eikä mihinkään yhteydenottoon vastausta. Mutta että minä arvostan sitä, olen tietysti Akysin jäsenkin ja mukana Akysin hommassa, mutta ei se ole minun keksintö se, että minä arvostan sitä, että siinä niin kuin avustetaan Palestinian Medical Relief Society, jolla on niin kuin kattavaa, se on siis toiminut Gazassa terveydenhuollon järjestönä ja niin että se varmasti tietää niin kuin parhaan mahdollisen käytön sille rahalle, mitä nyt saavat avustuksen.
No tämä tuli nyt niin kuin välipuheena tähän tunneliin, kun se tunneli johdatti tähän juttuun. No nyt sitten Nar El Waredin perheneuvolaa, niin kuka saa valita? Valitsepa sinä. Nar El Waredin perheneuvola on tämä. Joo. Tämä on Ellen Teslefin. Sen parempi. Satun tietämään. Koristeellinen maisema. Joo. Niin, pitää panna heti muistiin. Ja nyt sitten eikö tullut Pettavin tähän? Sitten Pettavi, joka on myös Tripolin alueella, niin no riittää. Ne unikot on kyllä kauniit, että vaikka niissä on nyt toinen kortti unikko, mutta semmoinen. Ei se mitään. Menee eri paikkaan. Niin. Nämä lähtee nyt, että tämä Suomen suurlähettiläs on käynnissä, tulee nyt tänne pääsiäiseksi ja minulla on tapaaminen muutamien henkilöiden kanssa 3. päivä ja hän on luvannut viedä posteja, niin nämä lähtee nyt sinne. Mutta mitenkäs nyt nämä allekirjoitusjutut, ettei nyt laiteta näin vaan mikä tähän laitettaisiin, jos eipä velvoitettaisiin puheenjohtajia kirjoittamaan jotenkin, että Vantaa Peace Group ja Best. Entäs se Eid Mubarak? Niin, sehän se on, Eid Mubarak. Niin. No niin. Minä kirjoitan. Niin, from Vantaa Peace Group. Niin, Eid Mubarak. Vantaa Peace Group wishing Eid Mubarak. Joo, pitääkö se tehdä tämän alustuksen jälkeen, että no niin. Siinä menee hetki aikaa, kun 5 korttiin kirjoittaa. No niin, hän otti oikein kunnolla tehtävän. Mutta se alustuksen viimeinen kuva oli tämä, että tämä oli vähän sellainen kritiikki, että minä ajattelin, että jos itse piirretään jotakin, mutta mulla oli sitten vaihtoehtona tämä korttijuttu ja se voi olla oikein hyvä. Ja piirtääkin saa, jos haluaa jotakin. Joo, mutta meillä on tässä vielä aikaa, niin voidaan keskustella ainakin näistä teemoista ja puheenaiheista, mitä tässä alustuksessa tuli puheeksi. Ja iso kiitos Sirkulle valmistelusta ja selvitystyöstä. Ja tässähän tuli monia tämmöisiä käytännön tapoja, millä niin kuin voi toimia ja kannattaa toimia ja mitä niin kuin yksittäinen ihminenkin pystyy tekemään. Ja nimenomaan tämä, että niin hyödynnetään niitä tietoja, mitä on saatavilla. Ihan jo tuolla netin kauttakin löytää siis kaikenlaista tilastoa ja tutkimustietoa ja semmoista niin kuin luotettavaa informaatiota YK-järjestöiltä ja avustusjärjestöiltä, niin niistä sitten tiedottamista ja sen tiedon levittämistä ja puhumista. Että sehän on tärkeää, että niitä löytyy ja mahdollisimman paljon tietenkin olisi hyvä, että niitä saataisiin myös ihan niin kuin suomeksi käännettynä. Ja mä ainakin huomasin siis siinä kohtaa, kun boikottivaatimuksia alettiin voimistamaan, niin monet niin kuin kaipaavat just semmoista konkreettista listaa niistä boikotoitavista tuotteista. Ja se on varmaan tilanne parantunut nyt tässä aikojen saatossa, mutta silloin tuossa viime syksynä niin muistaakseni tilanne oli vähän sellainen, että niitä listoja oli niin kuin erilaisia ja niitä oli eri sivustoilla ja vähän eri kielillä. Niin siitä varmaan niin oli monia hankala sitä hahmottaa, että miten nämä pitäisi nyt huomioida, kun menee sinne kauppaan asioimaan, että mitä sieltä jättää ostamatta. Mutta ainakin olen kuullut, että Arabikansojen ystävyysseuran sivulta niin löytyisi boikottilistaa. Kysyn henkilöltä, joka on sen tehnyt, että onko se ajan tasalla, niin minä kysyn sitä. Joo, ja sitten tietenkin niistä tiedottamista. Että se tehdään niin kuin ihmisille niin kuin mahdollisimman helpoksi ihan siis käytännön tavoilla ottaa kantaa ja levittää sitä tietoa. Sehän on tärkeää. Mutta se vaatii sen, että joku sitten tekee sitä
valmistelutyötä sen asian eteen, että ei ne ihan itsestään muodostu. Mutta nyt sana on vapaa. Joo, jos on vapaa, niin vaikka toi katse on tällä hetkellä siellä Gazassa aika paljon, niin tässä esityksessäkin tuli hyvin esille, niin se, että kuinka paljon siis niin kuin palestiinalaisia on joutunut niin kuin lähteen sieltä omasta maastaan. Johtuu vissiin aika pitkälle ja paljon näistä Israelin toimenpiteistä. Niin kuin tuossa Libanonin kartassakin oli 10 kappaletta näitä palestiinalaisten pakolaisleirejä Libanoninkin alueella. Ja joskus on tainnut kuullakin jonkun luvun, että kuinka paljon noita palestiinalaisia ylipäätään pakolaisina ympäri maailmaa. Se on kuitenkin miljoona puhutaan. Kyllähän se sen tilanteen esillä pitäminen, se on ollut aika hyödyllistä. Tietysti sitä saa syyttää itseäänkin, että ei ole niistä asioista sellainen selvä käyttää. Tämmöiset aina herättää sitten. Kyllä se yksi kertomus oli semmoisen 23-vuotias nuori nainen kirjoitti, että minä en nyt niin ole erityisesti sitä Palestiinaa ajatellut enkä siitä sen kummempaa ajatusta minulla ei ole ollut, mutta nytpä on, että nyt minä olen tullut tietoiseksi ja minä olen ylpeä palestiinalaisuudestani. Ja tämä, että niin kuin tämä vastarinnan, että se on pystynyt merkittävällä tavalla murtamaan sitä sorron kehää, niin kaiken sen surun ja kauheuden takana on kuitenkin semmoinen, että joku tekee jotakin. Joo, toi on ihan totta ja sehän on näkynyt ihan varmaan kaikkialla, mutta täällä Suomessakin sillä tavalla, että se ei ole niin suosittua toimia niin kuin Israelin ystävänä tällä hetkellä ja tänä päivänä, että ainakin siis niiltä, jotka Israelia pitää niin kuin demokraattisena maana ja jotenkin esimerkkimaana, mallimaana, niin ainakin vaaditaan niitä perusteluita ja niin kuin vastauksia kysymyksiin, kipeidenkin kysymyksiin enemmän kuin mitä aikaisemmin uskoisin, että se just on osa sitä mikä on niin kuin tämän ison liikehdinnän tulosta ollut. Ja se, että monet sellaiset ihmiset, jotka ei ole oikeastaan niin kuin puuttunut tai ottanut kantaa paljon mihinkään tilanteisiin, mitä maailmalla tapahtuu, niin ovat sitten nyt aktivoituneet ja huomanneet, että se mitä Gazassa tapahtuu, niin ei pienimmässäkään määrin ole mitään Israelin itsepuolustusta. Että se on niin kuin, ja sitten se tuli tuossa alussa, pohdin sitä, että kun niin kuin pitää toistaa se samaa viestiä, niin sehän on sikäli myös tärkeää, että niitä, vaikka ne niin kuin vaikuttaa ja onkin hyvin perusasioita, ne ydinviestit, mitä rauhanliikkeessä ja mitä solidaarisuustoimijat esittää. Ja sitten moni voi kysyä, että no eikö nämä nyt ole jo tiedossa, että miksi tällaisia perusasioita nyt edelleen toistellaan, mutta se niin kuin aina joka kerralla, kun sitä viestiä toistetaan, niin se on niin kuin jollekin ihmiselle saattaa olla se ensimmäinen kerta, kun kuulee sitä asiasta ja saa niin kuin sen tiedon, että mitä niin kuin ihmiset on mieltä siitä, minkälaista uutta informaatiota koko ajan saadaan. Nythän oli, eikö se oli ihan YK nämä asiantuntijat tai tarkkailijat, mitkä sitten oli niin kuin tullut siihen tulokseen, että Israelin toiminta täyttää nämä kansanmurhan määritelmät tai niin kuin monet niistä määritelmistä. Niin just se, että vaikka sekin
vaikutti niin aika pitkältä tieltä, ja onhan se pitkä tie, että kun sieltä rikostuomioistuimelta joku ratkaisu saadaan, mutta se, että nämä on niin liikkuvia prosesseja, koko ajan tulee lisää sitä niin tutkimusta ja uutta tietoa, mitä sitten voidaan ja pitää hyödyntää solidaarisuustoiminnassa. Niin sen takia niin tämän ohella niin pitää myös sitä perusviestiä ja niitä samoja toistoja pitää koko ajan esillä, että ne ei niin pääse unohtumaan, ja toisaalta sitten on mahdollista uusille ihmisille niin tulla siihen liikkeeseen mukaan ja vaatimaan niitä ihmisoikeuksien toteutumista ja sitä tulitaukoa ja rauhan aikaansaamista. Minä jälleen yhdessä mielenosoituksessa tuli jotenkin juttua vissiin 2 nuoren naisen kanssa siinä. Ja jotakin sanoakseni sanoin, että he oli jostakin Lahdesta. Sanoin, että te olette aktiiveja siellä, niin ne vähän niin kuin, en minä ole mikään aktiivi, minä olen nyt tullut tähän. Joo, olisiko meillä muuta vielä kommentoitavaa? Siitä UNRWAsta jotakin semmoista, tuo Akys ja minäkin olen kirjoittanut siitä jotakin. Tiedättekö te sen UNRWAn? Mikä se on? Tai mistä se lyhennekään tulee? Onko se YK-järjestö? Niin, palestiinalaisten avustamiseksi perustettu. Ja että se oli erillisenä tästä UNHCR:stä, joka on YK:n pakolaisjärjestö, perustettu silloin 50 tai päiviä ennen 50. Niin erillisenä, koska sitä ajateltiin, että se on lyhytaikainen, että palestiinalaiset palaa sinne. Ja sitten nythän se, että meidän ministeri Tavio niin kuin jäädytti tämän 5 miljoonan toiminta-avustuksen, kun tuli esille Israel paljasti sen, että 12 UNRWAn työntekijää on ollut osallisena tässä Al-Aqsan tuurissa. Ja nämä ilmoitukset ja päätökset niin tapahtui samana päivänä, kun tämä kansainvälinen tuomioistuin asetti näitä velvoitteita Israelille niin tulitauosta ja humanitaarisen avun toimittamisesta. Niin eikö ole, että samana päivänä Israel sanoo tämmöisen kuohuttavan uutisen, että 12 on nyt syyllistynyt tämmöiseen terroritekoon mukanaoloon. Ja sitten Tavio ja muut putkahti, että ei veronmaksajien rahaa ei saa mennä niille. Niin sitten keskeytetään ne. Ja muutamia maita on sille, ja se on kuitenkin se, joka ne palestiinalaisten peruspalvelut on järjestö, joka hoitaa niitä, ja jäsenmaa niin kuin rahoittaa sen, että se ei ole YK-budjetissa. No sitten Akys tästä on niin kuin vedonnut, niin kuin monissa maissakin on niitä vetomuksia esitetty, että se on ihan mahdotonta niin kuin keskeyttää sitä, että se on kuolema kansalaisille. Niin sitten joku aika sitten tuli tieto, että Tavio on myöntänyt 5 miljoonaa niin kuin tuon Punaiselle Ristille ja maailman ruokaohjelmalle niin kuin avustuksia varten Gazaan. Ja se on myös sitä USAn ja Israelin politiikkaa, että UNRWA pitäisi saada lopetetuksi, koska se on niin kuin semmoinen, niin kauan kuin UNRWA on, niin on olemassa palestiinalaisia. Että kun UNRWA ei ole, niin sitten tämä palestiinalaisongelma on ratkaistu. Niin, eikö jotkut valtiot nyt ollut palauttanut sen rahoituksen? Niin, nyt tuli se uutinen, että hän on päättänyt, että hän on saanut niin kuin
selvityksiä, ei vielä lopullisia selvityksiä siitä, niin että se voidaan maksaa, panna maksatukseen. Ja minä sitten kuulin yhden semmoisen radio-ohjelman, jossa sitten sanottiin, että se aletaan niin kuin se maksatusta jatketaan niin kuin ensi vuonna. No sitten minä kirjoitin sille Eelalle sitten lähinnä yksikön päällikölle, että kun häntä haastateltiin tästä Tavion suuremmoisesta päätöksestä, tätä Eelaakin, joka on niin kuin virkamies, niin se sanoi, että on aivan normaalia keskeyttää, kun tulee syytös niin kuin väärinkäytöksistä. Niin minä sille Eelalle kirjoitin, että kun se just sattuu nyt näin, että kansainvälinen tuomioistuin teki yhden päätöksen, niin samana päivänä Israelin taitavana propagandistina niin ilmoittaa tämmöisen kuohuttavan uutisen. Päivänä meidän ministeri ilmoittaa keskeyttävänsä maksatuksen. Niitähän on muutamia valtioita, jotka on palauttanut sen Kanada, Suomi, Ruotsi ja oliko siellä vielä joku pari muutakin. Mutta suurin rahoittaja USA ei ole palauttanut sitä maksatusta. Että UNRWA on pahoissa vaikeuksissa. Ajattelen, että se Eelan vastauskin on sellainen, että totta kai väärinkäytökset niin kuin kehitysavun antamisessa aina ne on vakavia juttuja, että ei niistä saa niin. Mutta että ei ole niin kuin tämmöisen, että Lähi-idän yksikön päällikkö, niin ei ole mitään tämmöistä niin kuin harkintaa siitä, että mistä tämä syytös tulee ja sitten, että milloin se pitää tutkia. Ja vähän niin kuin suhteuttaa asioita niin. siinä ja niin. katsoa niin kuin tilannekohtaisesti, että eihän siis Israeliltahan ei edellytetty mitään todisteita näihin syytöksiin, että nehän otettiin ihan vaan suoraan niin kuin sellaisenaan. Ja sitten jos nyt lähdettäisiin siitä, että 12 työntekijää olisi ollut osallisena, niin mitä se nyt vastaa 12 työntekijää niin kuin siinä organisaatiossa, että se nyt ei niin kuin kovin montaa promillea ole, niin se just, että millainen niin kuin haitta ja vahinko sillä avustusten keskeytyksellä saadaan verrattuna sitten siihen johonkin olemattomaan hyötyyn sitten siinä, että pystytään niin kuin ikään kuin imago jotenkin rakentamaan ja moraali poseeraamaan sillä, että olemme tässä nyt niin kuin historian oikealla puolella, kun keskeytämme sen avustuksen, niin onhan se järkyttävää. Että siinä niin osataan suhteuttaa asioita, että millaista tuhoa sillä Eelalle vielä kirjoitin sitten, sanoin, että mahtokohan meidän ministeri harkita sitä, että tämä tehdessään, että asettaa niin kuin Israelille mitään selvityspyyntöjä, että kun Israel on tappanut 150 työntekijää. Aivan. Ei se siihen vastannut. Sanoin, että suuri ongelma on nyt, että apua ei saada perille. Joo, 150 tapettua työntekijääkin on aika paljon enemmän kuin 12, mutta on mahdollisesti joutuisi osallisena. Näinpä. Ja sitäkään ei kuunneltu sitä viestiä, mikä UNRWAlta tuli, että he kuitenkin heti suhtautuivat vakavasti niihin syytöksiin ja ilmoitti, että siitä aloitetaan selvitys. Niin sitä viestiä hän ei tietenkään myöskään kuunneltu. No niin tämä oli nyt, kun se on just niin kuin minä sain eilen siitä Eelalta tästä niin kysymyksen vastauksen. Joo, aletaan se sitten laittaa purkkiin tätä rauhanklubia. Kiitokset aktiivisesta keskustelusta ja osallistumisesta. Kyllä mä uskon, että tässä nyt saatiin sitä niin kuin otsikkotason kysymystä hyvin kyllä perattua ja mietittyä, että miten sodissa ja pakolaisleireillä toimitaan ja millaista avustustyötä tehdään ja miten sen kautta niin kuin avustustyöllä ja sillä solidaarisuustyöllä, millä on käytännön merkitystä, niin miten sillä pystytään sitä toivoa ja semmoista niin kuin tulevaa myöskin rakentamaan ja ylläpitämään niin kuin niitä sosiaalisia ja humanitaarisia niin kuin
rakenteita ja sellaisia hätätoimia, mitä niissä vakavissa tilanteissa on. Kyllä mä uskon, että tässä niin kuin hyvin siihen päästiin ja sitten myöskin siihen, että mitä niin kuin itse kukin voisi sitten vielä niin kuin tehdä ja mitä toimintaa jatkaa. Ja se on ihan totta, mitä oli alussa puhe, että totta kai pitää ymmärtää se, että mitä on tähän asti jo tehty ja missä on onnistuttu. Ja mun mielestä tämä, että kuitenkin palestiinaisten tilanne on jatkuvasti keskustelun alla ja koko ajan vaaditaan päättäjältä vastauksia kysymyksiin ja näin. Ja nyt esimerkiksi ihan jo tällainenkin kysymys liittyen euroviisuihin, että millainen niin kuin vastustus Israelin osallistumista vastaan on noussut kansainvälisesti, niin nämähän on siis onnistumisia jo itsessään, että kuitenkin ollaan niin kuin saatu näin paljon tätä keskustelua aikaa ja herättyä sitä ja kyseenalaistettua asioita, että ne ei ole mennyt ihan vettä vaan. Ja myöskin sitten nämä Israelin ystävät niin kuin laitetaan selkä seinään vasten, että ne joutuu perustelemaan niin kuin vähän muutenkin miettimään niitä asioita kuin se vaan, että ne sanoo, että kaikki on antisemitismiä, kun heidän politiikkansa apartheidia vastustetaan, että ei päästetä niitä helpolla. Joo, seuraavan Rauhanklubin ajankohta on tiedossa, koska se on aina viimeinen keskiviikko, mutta meillä ei tainnut olla paikkaa sille vielä. Ei ole vielä sitä päästy. Niin 20. Ei kun. Joo, 24. 4. Näyttäisi olevan viimeinen keskiviikko. Mutta siitä sitten sähköpostilla ja tuolla sosiaalisessa mediassa ja näin tulee tietoa, että mistä aiheesta silloin puhutaan. Ja sitä ennenhän meillä on tosiaan se vuosikokous 8.4. Koivukylän asukastilalla kello 17. Tervetuloa sinne. Ja ottakaa rauhanpuolustajalehtiä mukaan. Ne on ihan levitettäväksi tarkoitettu ja siellä on valtavan hyviä juttuja ja asioiden taustoja valtavia artikkeleita.